Vuonna 1936 saapui muuan maanviljelijä Einari Tarkiainen Niskamäen kylään. Aivan tuon mäen alla, lakealla, asumattomalla peltomaalla, löytyi paikka kodille, maata viljelijälle. Vuodet eivät aina olleet veljeksiä keskenään, mutta oman maan kunnioitus ja sukupolvien välinen uurastus ovat luoneet syvät ja perinteikkäät juuret toiminnalla. Raaka-aineet on kasvatettu tunteella ja taidolla, joista tuotetaan vain tarkoin valittuja premium-juomia. Rakastetut maut, jotka ovat vierailumatka rakastetulle maalle, jonka antimet ovat tänään osana ainutlaatuisia hetkiänne.